Nämäkin toimii nämä pitkät, mutta ne ei ole nyt kytkettynä, silloin kun laitettiin tuo LED-paneeli, niin ne on otettu pois käytöstä. Jota on huputettu ihan sen takia katsastusta varten, koska ne ei tällä hetkellä ole käytössä, mutta ne on ihan toimivat ja ne saisi kyllä käyttää. Tämmöisiä naarmuja tässä on, mitkä jos tämän vahaisi, niin luultavasti kaikki niinku noista peittys. Tuossa tuo hitsaus. Tässä on yksi pikkuinen lomma. Talvirenkaat, ne nyt ei missään kummassa kunnossa. Pinta on se ihan hyvin. Ja vararengas on tuolla. Tässä on auki. Tässä on naarmuja. Tuossa on tuo toisen puolen hitsaus. Tää penkki on hyvin likainen. Siinä nelivedo, tai tässä on vaihtoa takavedosta nopeasti neliveto tai sitten tuonne ylös, niin sitten se on hidas neliveto. Penkin lämmittimet. Ilmastointia ei ole. Sähköpeilit on sitten tossa nappulasta, niin tuo vihreä nappula tuolla, niin siitä saa tuon takana olevan työvalon päälle. Tästä takaosa. Hyvin kova, mutta tänne mahtuu ihan hyvin. Hätäisesti 3 ihmistä tänne mahtuu istumaan lyhyeksi matkaksi, jos haluaa. Ja nämä takaikkunat saa auki. Tälle, että saa vähän se tuuletusta, jos siellä vaikka koira on tai muu. Tuossa vararenkapaikka, mutta se on siirretty tonne takaosaan.
Tää on ruosteessa tämä syläri alla oleva peltipalkki. Mutta mä kävin sitä kysyä korjaamolta ja ne sanoi, että ei ole mitään hätää, että se ei ole kantava rakenne. Se on pelissä tehty ja se on pistehitsattu tonne koriin kiinni, mutta se ei ole kantava ja sitten se ei myöskään tuo koria. Vaikka sitä ei olisi ollenkaan, niin se kori ei levähtä siitä, että se kori on niin monesta muusta paikasta kiinni, että sitä ei sinänsä ole mitenkään. Eikä tuosta katsastuksessa ikinä mitään mainittukaan, että joskin vaiheessa saattaa olla tästä hyvä sitten vaikka tukea tuosta. Tässä on nämä 2 syylärin korvaketta, mitkä tukee sitä syyläriä tätä alhaalta päin, niin jos se tosi huono kunto menee, niin sitten siihen voisi jonkun kannatisysteemin kehittää, mutta se ei ole kovin kummonen homma. Se sanoi, että yläpuolelta voisi syyläri vaikka nostaa vekeä ja sitten sen saisi siitä tehtyä. Ja syyläri kyllä tuo ylhäältäkin kiinni, että vaikka ei olisi ollenkaan, niin se syyläri, se ei pääsisi niinku tippumaan tästä yhtään mihinkään. Nelivedossa on kytkettyä tästä. Tän nopean nelivedon voi kytkeä vauhdissakin 100:een asti, mutta mä nyt kytken sen paikallaan ja tuolla syttyy palaamaan tuo vihreä valo silloin kun neliveto on päällä. Sitten jos käytetään hidasta nelivetoa, niin sen saa kytkeä vain paikallaan. Silloin tää vaihekeppi työnnetään tonne yläasentoon ja nyt on hidas neliveto. Kuten huomaakin, niin tää on ihan eri luokkaa tää vauhti.